No niin. Nyt poikkeuksellisesti jo aamupäivästä otan energiajuoman tuon hiljattaisen räjähdyksen jälkeen. On tavoitteena tyhjentää jääkaappia nyt. En ottanutkaan kahvia. Tämä on Predator Energy. Näitähän on muutamia maistettu, mutta tämä purppuran värinen, joka on Spicy Ginger, ainakin oman kanavahaun perusteella vaikutti olevan vielä testaamatta. Voimakas maku. Ja voi keskittyä pitkään. Siinähän on tiikeri kannessa. Toivottavasti tää ei ole nyt jäässä. Ja ehkä tän olisi voinut avata jossain altaassa, mutta hyvin meni ongelmitta. Hyvin inkiväärinen kieltämättä on aromi. Joo, pelkkä inkivääri tulee mieleen. On aika kylmää kyllä. Ei liian, ei semmoinen tappo niin kuin jossain inkivääri juomissa ja ehkä energiajuomissakin, jotka ovat olleet inkivärin makuisia. Semmoinen aika miento. Mutta hyvin sen energiajuoman maan peittää, jos siitä ei tykkää. Tämä on ihan hyvä. Katsotaan sitten, kun koko teokki on huulessa, mutta ainakin näin ensivaikutelmana, niin sopusuhtainen voisi sanoa. Hyvältä vaikuttaa. 4/5.